Tervetuloa seuraamaan mun lomapäivää Pohjois-Norjassa, Tromssassa. Mä asun yleensä siellä päin kuukauden tai vähän reilu keväisin. Ja mä säästän mun kesälomia sen verran, että pystyy maalis-huhtikuun vaihteessa pitämään vähän lomaa. Unohdin kuvata kaikki alkulätinät silloin, kun tätä päivää kuvasin, niin tää tulee nyt vähän tälle jälkiedittinen, mutta toivottavasti tykkäätte. Edellisillalla ja aamulla me tarkistettiin lumiturvaennuste ja sääennuste Varsomista ja Yrristä, että onko jotain muutoksia, mitkä pitää ottaa huomioon. Me oltiin menossa Kvaalojalle, vyörytaso oli laskemassa 2, siellä oli tuiskulmenlaattaa pohjoisessa ja idässä ja märkää lunta etelässä lännessä. Märkä lumi oli, vyöryn koko oli 1, niin me ei ollut siitä niin huolissaan. Me oltiin myös menossa niin aikaisin aamulla, että se ei meitä hirveästi huolettanut, mutta se tuiskulmenlaatta me yritettiin ottaa huomioon sillä, että ei mennä sinne aspekteille, missä sitä on. Siinä oli vyöryn koko 2, mikä jo hautaa ihmisen. Sää olisi aamulla kirkas ja aamupäivälläkin kirkas, mutta 2 alkaisi ehkä sataa lunta. Ja 500 metrissä olisi pientä pakkasta ja tuossa merenpinnan tasolla niin jonkin verran plussaa. Aika napakka etelätuuli koko päivän. Mukaan mä pakkasin lumiturvavälineet, lämmintä vaatetta ja hanskaa, jos joutuu ottaan vaikka kauan paikallaan. Ja sitten kaikkea kiipeilyyn tarvittavaa, niin kuin valjaat, hakun, hankiraudat, monokrampoonit, kiiloja, muutaman kamun ja sitten ensiapukamat, tuulipussi ja muuta tuollaista hätätilanne-tavaraa, aurinkolasit ja lällärin ja eväitä. Mulla oli liikaa näin ja lisäksi mulla oli vielä eväsleivät. Aamuherätys oli tosiaan ennen 6 ja heti aluksi mä tarkistin, että sää on se mitä piti, eli kirkas ja onneksi se oli. Mä otin eväät mukaan. Mieluummin vähän liikaa kuin liian vähän eväitä, niin voi tarvittaessa pidentää päivän kestoa. Mulla on aamulla myös autoon vähän pakastepizzaa, niin ei tarvitse kantaa niin paljon mukana. Vähän elektrolyyttejä juomapulloon ja toi kokissa oli semmonen aamuherkku. Mä en hirveästi kofeiiniä muuten käytä, mutta erityispäivinä. Sitten vaatetta päälle, merinot, kuoret, kello, piippari ja sitten vähän rakkolastareita ja teippiä jalkoihin. Mulla on uudet monot, niin vähän erikoishuoltoa sinne. Aurinkorasvat naamaan, skinit suksiin ja sitten jossain välissä mä söin mun puuron. Mä välillä syön vasta autossa, kun mä oon aika hidas syömään. Joo, mä olin nopea. Mulla oli vähän pienempi puuro. Meillä on tänään suuntana Sorja Morja. Ja haasteena, että keli menee varmaan huonommaksi puolelta päivin. Katsotaan ehditäänkö. Let's go! Me haettiin Laura ja Touko muutaman kilsan päästä niiden kämpiltä ja kuten kuuluu, niin aamulla oli hyvä hankikanto ja pikkupakkanen. Tämä oli meidän eka kerta yhdessä tällä porukalla vuorilla ja me oltiin tosi innoissamme, koska meillä on samantyyppisiä vuorihaaveita ja on aina kiva löytää kavereita, joiden kanssa synkkaa hyvin vuorilla ja niiden ulkopuolella. Yleensä ekana päivänä, kun tehdään uudella porukalla juttuja, kannattaisi tehdä jotain vähän helpompaa kuin mitä meidän päivän reitti oli, mutta tänä keväänä Norjassa oli ollut tosi paljon matalapaineita, eli paljon lumisateisia pilvisiä päiviä ja aurinkoisia sääikkunoita oli ollut tosi harvoin, niin meidän yhteiselle päivälle sattui osuun tosi hyvä sää, niin me haluttiin tehdä jotain vähän isompaa. Me hiidettiin 1,5 tuntia, kunnes päästiin tuohon harjanteen alkuun, missä me laitettiin sukset selkään ja ruvettiin kävelemään jääraudat kiinni monoissa. Tämä päivän reitti oli tosiaan nimeltään Sorja Morja, tai ehkä se variaatio, me ei ole ihan varmoja, että oliko kumpi näistä 2 rinkulasta oli se, mutta oli se niistä läntisempi. Siitä sai siitä oikealta kiinni siitä aretesta.
Me kaikki tykätään paitsi laskemisesta myös alppikiipeilystä ja haluttiin harjoitella sitä lisää. Eli alppikiipeily on vuorikiipeilyä, jossa jalassa on yleensä jääraudat ja käytetään apuna hakkuja. Se on usein ehkä enemmän kävelyä kuin kiipeilyä, mutta välillä tulee kohtia, missä tarvii turvata sitä etenemistä köyden ja varmistusten avulla, koska putoamisen riski on iso tai sit seuraukset siitä on niin vakavia. Tässä tulee yksi semmoinen kohta Touko kiipesi ekana. Tämä oli mulle eka kerta, kun mä kiipeen sukset selässä. Touko vei sen köyden ylös, käytti varmistuksena muutamaa kamua ja sitten se teki tonne ankkurin slingeistä ja kamuista. Joskus voi tehdä myös lumiankkurin tai käyttää hakkua siihen ankkurin tekoon. Joskus on myös valmiita pultteja reiteillä, mutta Norjassa ei. Tämä ei ehkä näytä niin jännältä, mutta tuossa oli vasemmalla tosi iso lumilippa ja oikealla oli aika jyrkkää ja Expo, niin toi oli kyllä yksi päivän jännimpiä kohtia, kun piti kiivetä alaspäin. Mitä se nyt on? Se, miten sieltä tulee alas, se voi olla aika hidasta. Taas tulee jälkieditti. Tuossa oli meidän päivän suurin päätöksentekohetki. Me mietittiin, että mennään me sinne toppiin, niin kuin mikä on enemmän kiipeämistä ja köydellä varmistamista, vai kierretäänkö me toppi sieltä oikealta niin kuin idän puolelta lumikenttää pitkin. Me arvioitiin, että pahimmassa tapauksessa se keli menee huonoksi, niin kuin oli ennustettu, ja me oltaisiin siellä jossain vaikealla jäisellä kalliolla, mistä meidän on vaikea päästä alas, ja me ei välttämättä löydetä helposti mitään rappelipaikkaa, ja se silleen, että on ihan sinkissä, niin olisi ollut meidän mielestä vaarallista, ja sitten me ajateltiin, että mennään sitä lumikenttää jälkiviisaana. Se ei ollut hyvä valinta, koska se oli just se idänpuolinen aspekti, missä oli sitä tuiskulumenlaattaa, ja me jotenkin ei mietitty sitä asiaa yhtään tuossa päätöksenteossa, tai ainakaan mä en miettinyt sitä itse, mä en muista puhuttiinko me sitä ääneen, mutta joka tapauksessa se oli vähän sketsi mennä siitä jyrkkää sitä lumikenttää. Siellä ei ollut mitään vyöryaktiivisuuden merkkejä, mutta joka tapauksessa se ei nyt ollut silleen, tässä kun tätä videota editoi, niin ei ollut hyvä valinta mennä siitä. Mutta no, silleen me nyt kuitenkin tehtiin ja kaikki meni hyvin, mutta jälkiviisaana tuona, niin siinä oli päätöksenteko meni ehkä vähän väärin. Eikä mitään puistolumik. Joo, mutta siis tässä on nyt hirveä lippa. Minne? Tänne. Tuuli alkoi yltyä ja tuossa oli isoja lumilippoja, minkä kanssa me oltiin tosi varovaisia. Jos semmoinen sortuu sinne, ihminen ei ihan hirveästi voi mitään tehdä. Ne on yksi isoimpia riskejä tuolla harjanteilla. Toi harjanne muuttui myös jäisemmäksi ja me alettiin todeta, että ei meidän taidot riitä enää edetä, joten me käännyttiin ympäri ja ruvettiin miettimään laskujuttuja. Se tuuli oli myös aika tosi kova tuossa kohtaa. Toi on just sillä hetkellä, kun me käännyttiin ympäri. Kyllä niitä kannan mukana, kun on tollanen keli. Niin... Jaha, sinne tossa. Tää on oikein hakonen toi kohta. Niin. Joo, mä en kyllä tiedä uskalluksi mennä tästä, mutta menkää nyt Sofia Touko ekana, niin katsotaan. No, ei mitään. Varovasti sitten. Nähdään. Nähdään. Ai ai!
Menikö se lumi siinä? No ihan hyvä, mutta kannattaa varmaan ilman laseja mennä. Vähän tolleen. Oi. Olihan ne voinut heittää pannu. Mä voisin kyllä mennä sen. Okei. Ready to rock. Voi mennä. Yes. Joo. Oi, sauva lähti. Aika kovaa lunta. Joo. Juu, mä en mene tosta. Joo, se meni sinne aika alas asti. Toi kuru oli tosiaan tosi jyrkkä ja oli lumenlaadun suhteen yksi kevään huonoimpia päiviä. Lumi oli korppusta ja tuulen vaikuttamaa. Suvi ja Touko on rohkeita laskijoita ja ne sai laskettua sen kurun, mutta kontrasteja oli tosi vaikea erottaa ja sen takia Touko kaatui siinä oman laskunsa lopussa. Ja se lumi oli kovaa, niin Suvi menetti sauvan siinä laskun alussa. Se asteli sivukantilla sen jyrkimmän kohan ohi ennen kuin jatkoi käännöksiä. Me oltiin sovittu tarkoitukselle, että minä ja Laura lasketaan vikana, niin me saadaan infoa sit linjasta ja mulle oli ihan selkeä päätös, että mä haluan laskea jotain helpompaa kuin ton. Niin me laskettiin sit vierestä vähän helpompi kuru, mikä oli sekin kyllä tosi jännittävä ja jyrkkä mulle. Ja alkuun mä luisuttelin sitä vaan sivukantilla ennen kuin mä uskalsin tehdä yhtään käännöstä. Loppulasku autolle oli ihan sujuva. Lumi oli tosiaan aika huonoa niin kuin näkyy, mutta me ei oltu lähdetty hakemaan hyvää lunta, vaan harjannekiipeilyharjoitusta ja sitä me saatiin. Supinkaan vielä uusiksi. Sieltä. Kai mennä. Nää näitä. Nyt ollaan autolla. Ihan oli hyvä päivä. Myönnättäköön, että joo, luulen, että vähän pidemmälle olisi kyllä ehtinyt jopa meidän. Siinä oli meidän retki. Oli sairaan kivaa, vaikkei päästykään sitä alkuperäistä suunnitelmaa. Ja kelin piti siis mennä huonoksi 2, mutta siellä on vielä ihan hyvä sää, mutta ei se mitään. Kello on nyt 2:30. Joo, okei. Mä ehkä lopetan tän maiden kyllä tähän. Kello on nyt 16:30. En ajatellut tehdä mitään kummempaa, niin tästä ei tule ehkä mitään jännää kontenttia. Kirjoittelen päiväkirjaa ja ehkä editoin vähän. Syön lisää. Laskupäivien jälkeen aika tärkeä saada, tai pitää syödä aika paljon, että jaksaa sit seuraavanakin päivänä, jos jotakin varmaan ehkä suunnitellaan seuraavaa päivää. Kiva kun katsoit videon.